Katilakoulu. Hedelmäjuna! Tsuku, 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 tuut, tuut. Tsuku, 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 tuut, tuut. Huomenta kaikki! Eikö olisikin mukavaa rakennella tänään yhdessä? Onpa kivaa. Palikat esiin. Käykää rakentamaan. Sanokaa, jos tarvitsette apua. Minä haluan rakentaa linnan. Minä teen sinisistä palikoista kannukahvilan. Minä teen sinisistä joen. Tarvitsen siniset palikat kannukahvilaan. Minä teen näistä joen. Kuule, sinisiä palikoita on aika paljon. Niin on. Eli mehän voidaan jakaa ne. Niistä riittää kyllä meille molemmille. Selvä. Valmista! Onpa kaunis linnamelli. Oikein värikäs. Miten muut edistyvät? Valmista! Onpa upeita rakennelmia. Vau! Noissa olisi mahtavaa asustella. Aivan ihana! Minä asuisin mieluiten linnassa. Jokaisella on makunsa. Rakentamisesta tulee varmasti kova nälkä. Maistuuko välipala? Maistuu! Voisi syödä. No suunnataanpa sitten hedelmäjunaan. Jee! Ötökät jonoon. Voi kun tänään olisi päärynää. Valmista? Joo! Tsuku, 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 herkkuja! Tsuku, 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 herkkuja! Hyvin meni. Valitkaa hedelmä vuorollanne. Siellä on päärynä. Minä haluan päärynän. Päärynä. Minä pidän päärynöistä. Älä ota päärynää. Älä ota päärynää. Otan omenan. Jee! Appelsiini. Ei. Päärynä. Ei. Banaani. Päärynä. Ei päärynää. Appelsiini. Jee, sain päärynän. Minäkin halusin päärynän. Lea, haista tätä. Vau. Se on herkullinen. Herkullinen. Veeti! Puraisit mun päärynää. Enkä puraissut. Puraisitpa. Minä näin kun puraisit. Pala on yhä sun suussa. Hyvä on, puraisin. Mutta sinähän halusit jakaa tänään ne siniset palikatkin. Se oli eri asia. Silloin minä kysyin, haluatko jakaa palikat. Sinä otit päärynästä haukun kysymättä. Sinä sait ainoan päärynän, eikä se ole reilua. Se oli mun päärynä. Otin vain yhden haukun. Älkää huultako. Mitä täällä tapahtuu? Veeti söi mun päärynää. Minä halusin päärynää, mutta Lea otti ainoan. Te pidätte päärynöistä. Joo. Lea, harmittaako sinua, että Veeti otti haukun kysymättä lupaa? Niin. Halusin vain jakaa sen. Asia on niin, että jakamiseen tarvitaan molempien suostumus. Eikö niin, Veeti? Joo, niin kai sitten. Minä en enää halua syödä tuota. Minäkään en haluaisi päärynää, josta joku on puraissut. En minäkään. Hyvä, kun ymmärrät, miltä Leasta tuntuu. Ötökät, mitäs me nyt tehdään? Jos et halua syödä päärynää, voit ottaa mun appelsiinin. Kiitos. Mutta mitä päärynälle tapahtuu? Heitetäänkö se nyt pois? Minä voin syödä sen. Ei! Sitten sinä saisit kaiken, vain koska puraisit sitä. Ja minä en saa mitään. Hyvä on. Kaisa, puolita päärynä ja anna Lealle kokonainen puolikas. Hyvä ehdotus, Peppi.
Mitä sanot? Käy se. Pieni hetki. Noin, ole hyvä. Onpa paljon herkkuja, puolikas päärynä ja appelsiini. Sinä voit syödä puraistun puolikkaan. Kiitos, Lea. Olipa kilttiä puolittaa päärynä, Lea. Sinulla on appelsiinisuu. Haluatko sinäkin? Se tuoksuu herkulliselta. Oi, niin tuoksuukin. Herkullinen. Sinullakin on appelsiinisuu. Appelsiinisuu. Eteköiden tanssituokio. 1, 2, 3. Hytky, hytky, hytky kuin hyttynen. Hytky, hytky, hytky kuin hyttynen. Kiepu, kiepu, kiepu kuin korento. Kiepu, kiepu, kiepu kuin korento. Pompi, pompi, pompi kuin perhonen. Pompi, pompi, pompi kuin perhonen. Tanssitaan, tanssitaan näin. La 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 la. La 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 la. Tanssi, tanssi, tanssi. Hytky, hytky, hytky kuin hyttynen. Hytky, hytky, hytky kuin hyttynen. Kiepu, kiepu, kiepu kuin korento. Kiepu, kiepu, kiepu kuin korento. Pompi, pompi, pompi kuin perhonen. Pompi, pompi, pompi kuin perhonen. Tanssitaan, tanssitaan.